Moi, mä oon Jussi Lampi. Mennään käymään musamaailmassa, nimittäin kannattaa. Musamaailma on vuonna 1985 perustettu erittäin rock-henkinen musiikkialan soittimien instrumenttien erikoisliike. Katsellaan vähän ympärille, mitä tää tapahtuu. Jo 80-luvulta asti täällä on tarjottu alan kuumimmat tuotteet sekä merkit ammattitaidolla. Musamaailma on ollut alusta asti jeesaamassa suomalaista rockmusiikkia menestykseen. Nyt kun ollaan täällä Musamaailman Kampin myymälässä, niin tsekataan vähän, mitä täältä löytyy. Näällä on siis todella massiivinen kokoelma. Skittoja ja bassoja tietysti akustisia unohtamatta. Täällä on ihan järkyttävä määrä putkistyrkkareita. Sitten täällä voi tykitellä niillä tämmöisessä äänieristyshuoneessa, niin ei tule ainakaan naapuri piipittää mitään. No niin, sitten päästään tänne meikäläisen lemppariosastolle, nimittäin tosi miehet lyö rumpua eikä mitään tilulii. Täältä löytyy nimittäin kaikki oleellinen, myös äänentoisto, alan tarvikkeet, kitarahuollot ja vahvistihuollot. Kiitos jätkä taas kerran, homma hoituu erittäin hienosti. Nähdään taas, mulla jäi rahaakin vielä.